Automaattisesti painovoima vetää sen alas. Kun se kolahtaa johonkin tuohon reunaan, niin se laskee tuu sieltä. Apua! Me jotta... Oh, mikä pelastus! Hei, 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 hei! Ai, oli ihan hollilla. Meidän robotti. Wow! Se on kaikkia hitaimpia hitain ollut. Ennen tätä. Yeah! Piste Vanskulle. Se oli varmaan toinen nopeasti. Se menee reunaan kohti, että se menee siitä. Niin, koska toi menee niin pitkälle toi läppä. Hyvät on käännökset, ei ole mitään vikaa. Hyvät on käännökset. Kyllä tuodaan takaa. Meilläkin täältä 20. Toinen erä. 4-0 eka. Mutta on kyllä aina. Pysy. Mä en ole pelkästään, että se lähtee. Mutta on kyllä vähemmän pitoa, kun se on nopea. Mene! Hyvä! Oi! Eikö toimi? Eikö se oli väärässä, väärällä kohti se sensori? Nyt mieti kummalle puolelle se piti olla. Se oli kato väärä sensori. Joo. Joku se, mitä me autettiin näitä ajamia ja niitä tekee, niin ne oli valmiit tehtynyt semmoista, että he kirjaavat seuraa viivaa. Kohta seuraava teille. Hyvä, nyt sä pääsit. Jee. Ehti areenalle. Game is on. Woo! Oi. Aaaaah! Ei ihan. Hirveitä takaperin volttia meinaa puskee koko ajan. Ai sille, se sais ton liuskan tonne hyvin alle, kun vaan osus. Känkkää. Tiikko, sulla on vieläkin 180 asteen koodi.